Tiedehän edistyy yleensä hyvin tällaisiin lyhyin askelin. Tutkijat julkaisee jonkun yhden uuden artikkelin ja siitä tulee tämmöinen pieni tiedon murunen lisää tällaiseen tieteen suurempaan laariin. Mutta aina joskus tieteessä tehdään uusia löytöjä ja oivalluksia, jotka voi kerralla avata kokonaan uusia näkymiä tai johtaa jopa aivan uuden tieteen alan syntymiseen. Ja todellakin maailmankaikkeutta kokonaisuutena tutkiva kosmologia on kokenut ne aivan oleellisimmat harppauksensa tässä oikeastaan vasta viimeisen 100 vuoden aikana. Ja tänään Heikki Oja poimii tuoreesta tähtitieteen sankareita kirjastaan esille meille kosmologian tärkeimpiä havaintoja, kuten avaruuden laajenemisen, universumin alkuhetket, alkuräjähdyksen, lämpösäteilyn ja pimeän aineen. Nyt meitä kiinnostaa, että miten meidän ymmärrys maailmankaikkeudesta on kasvanut ja keitä on nyt olleet nämä ihmiset tutkimuksen eturintamassa. Puhujana meillä on professori, tähtitieteilijä ja palkittu tietokirjailija Heikki Oja. Ihan hirveästi tervetuloa ja ole hyvä, Heikki. Kiitos. Joo, tässä on. No niin, niin kuin näette, niin tämä mikrofonilippi siskee taas. Tämä on tämä paras systeemi, että saadaan ääni toivottavasti kuulumaan kunnolla sinne teille päin. Eli kosmologian sankareita, noin tunnin verran mä rupattelen tässä siitä, miten kosmologia on 400 vuoden aikana tässä muuttunut hyvin hajanaisista ajatuksista ihan tosi eksaktiksi tieteeksi. Näitä jotain huippuhetkiä ja jonkun verran sitten näitä henkilöitä. Mua on kiinnostanut tässä uusimmassa kirjassa se, että minkälaisia ihmisiä täällä oli tekemässä näitä löytöjä. Ja tässä nyt sanotaan tusinan verran keskeistä henkilöä sieltä nostetaan esille. Ainakin nyt kuvaa jokaisesta ehkä pari muutakin sanaa. Ja me lähdetään nyt liikkeelle sitten täältä Newtonin ajoista. Eli ensimmäinen näistä kosmologian sankareista, joista tässä puhutaan, oli Isaac Newton. 1600-1700-luvun vaihteessa teki tärkeimmät työnsä. Hänen elämänsä hän jakautui selvästi kahteen osaan. Ensin hän teki nämä suuret läpimurtonsa 31. vuoden aikana. Hän tutki niin maailmankaikkeuden suurinta rakennetta kuin pienintä rakennetta. Suurinta rakennetta tähtitieteen ja fysiikan avulla ja pienintä rakennetta hän yritti tutkia alkemian avulla. Siihen aikaan ei oikein atomista paljon tiedetty. Hän yritti muuttaa alkuaineita toisiksi eri tavalla kuin nykytutkijat niitä pystyvät, tai kuin luonto niitä pystyy muuttamaan. No, täytyy heti sanoa, että hän onnistui erittäin hyvin tässä suuren mittakaavan tutkimisessa. Eli hän keksi gravitaation. Hän ensimmäisenä maailmassa ymmärsi sen, että ei ole erikseen sfäärien ylistä maailmaa, jossa Jumalalla on omat lakinsa, ja tämä maanpäällinen maailma, jossa on omat lakinsa, vaan tämä on kaikki yhtä ja samaa. Eli samat luonnonlait vallitsee niin täällä maan päällä kuin tähtitaivaalla, niin kauas kuin vain mennään. Sen sijaan tässä pienemmän maailman tutkimisessa alkemian kautta, siinä hän kyllä epäonnistui, eli alkuaineet eivät muutu toisikseen. Alkemistien konsteilla siihen vaaditaan ydinfysiikkaa, joka oli vielä sitten 200-300 vuotta tulevaisuudessa Newtonista nähtynä. Sitä varten hän ei ymmärtänyt, millä tavalla maailmankaikkeus on voinut esimerkiksi kehittyä tai millä tavalla alkuaineet ovat voineet syntyä. Eli 31. vuotta Cambridgein professorina ja iltaisin salaa alkemistina siellä omassa puutarhassaan. Hänenhän piti piilossa salassa tehdä nämä alkemiakokeet kokonaan, koska se oli siihen aikaan kiellettyä hommaa. Ja sitten elämänsä 30 viimeistä vuotta, kun hän oli mainitta
saanut. Hänet valittiin Englannin rahapajan johtajaksi ja hän hoiteli sitten tätä rahapajan käytännön asioita ja riiteli näiden kollegoittensa kanssa niin kuin suurimmilla tutkijoilla aina tapana on. Et siinä ei paljonkaan uutta tullut sitten tutkimukseen tällä välillä. Toki uusia painoksia esimerkiksi tästä hänen pääteoksestaan. Eli hän keksi gravitaation lait. Minkälainen oli tämä Newtonin keksimä maailmankaikkeus? Hän oletti, että gravitaation nopeus on ääretön, eli painovoima vaikuttaa kaikilla etäisyyksillä heti ja saman tien. Kun täällä jotain tipahtaa, niin sen vaikutus tuntuu äärettömyyteen asti saman tien. Siinä ei ole mitään viivettä. Newtonin avaruus oli ääretön kooltaan ja kaikkialla samanlainen. Se on tietysti hyvin luonnollinen ajatus, että kaikkialla on samanlaista. Kun kerran hylätään tämä ihmiskeskinen, maapallokeskinen ajatus, niin sen jälkeen seuraava järkevän luonnontieteilijän ajatus, että kaikkialla on samanlaista. Se oli siihen aikaan ihan järkevä ja hyvä ajatus. Mutta tätä vanhaa uskonnollista oppia hänellä oli kuitenkin koko ajan takaraivossaan. Siitä hän ei päässyt eroon, niin kuin siihen aikaan ei kukaan päässyt. Jumala oli kaikkialla läsnä. Sitä varten Einsteinkin, kun hän mietti, miten gravitaatio toimii, hän ajatteli, että avaruuden täyttää semmoinen äärettömän hieno substanssi, niin kuin hän sanoi, joka ei ehkä ole luonteeltaan täysin aineellinen. Myöhemmin tätä substanssia on ruvettu sanomaan eetteriksi, kun huomattiin, että valon aaltojen pitää kulkea siinä läpi ja arveltiin, että ei tyhjiössä aallot pysty kulkemaan. Keksittiin tämä eetteri. Se oli sama asia kuin tämä Newtonin substanssi. Mutta Newtonilla oli selvästi Jumala mielessään. Jumala täyttää ajan ja avaruuden ja hoitelee tämän gravitaation niin, että se näkyy siellä saman tien kaikkialla, kun jotain tapahtuu. Ja tämä Newtonin ajaton, ääretön maailma, se oli se täydellinen taivaanjärjestelmä, jota sitten 200 vuotta koko ajan paranneltiin, kun gravitaatiolaki oli kerran keksitty. Kaikki kappaleet vetää toisiaan puoleensa, ja se niiden välinen vetovoima on kääntäen verrannollinen siihen etäisyyden neliöön. Tästä seurasi sitten kaikkien kappalten liikkeet linnunradassa, kaikkien tähtien liikkeet toistensa ympärillä, kaikki liikkeet maan päällä. Tätä hiottiin yhä paremmaksi ja paremmaksi 200 vuoden ajan. Se oli se täydellinen taivaanjärjestelmä. Mutta sitten tuli Albert Einstein. Tämä edellinen kirja, Einsteinin perintö, siinä nyt on Einsteinia ruodittu sitten paremman päälle. Eli siinä on hänen näitä ajatuksiaan katsottu ja hänen tekojaan ruodittu. Hänhän oli loistava tiedemies, siitä ei mihinkään pääse, ihmisenä vähemmän loistava, melkoinen törkysuu ja naisten alistaja, lastensa hylkääjä, vieraissa kävijä, mitä kaikkea nyt hänestä sitten sanotaankin. Mutta me unohdetaan nyt tässä tämä Einsteinin ikävämpi puoli ja keskitytään näihin hänen loistaviin puoliinsa. Eli hän kehitti yleisen suhteellisuusteorian, joka ensimmäisen kerran sitten tarjosi perustan paremmalle, tarkemmalle kosmologialle. Eli hän oivalsi, että gravitaatio ei olekaan semmoinen voima, joka etenee niin kuin joku sähkömagneettinen säteily, vaan gravitaatio johtuu siitä, että avaruus on kaareva, neliulotteinen aika-avaruus on kaareva ja kappaleet liikkuu sitä varten sellaisilla radoilla kuin liikkuu, koska ne tippuu kuopareunoja pitkin
maapallo on alhaalla kuopan pohjalla ja vetää muita puoleensa. Ne ajaa alamäkeä sinne maapallon luokse. Aurinko samalla tavalla, sillä on isompi kuoppa avaruudessa, johon nämä ympärillä olevat kappaleet pyrkivät valumaan. Einstein pystyy kehittämään tämän yleisen suhteellisuusteorian perusteella myös kosmologisen teorian. Hän huomasi, että hänen yhtälönsä pystyvät antamaan mallin koko maailman kaikkeudelle. No, kun niistä lasketaan näistä yleisen suhteellisuusteorian malleista, tämä maailmankaikkeus, niin Einstein huomasi, että sillä on epämiellyttävä ominaisuus. Se pyrkii lipsumaan käsistä. Se joko laajenee tai supistuu koko ajan. Se ei suostu pysymään paikallaan. Siihen aikaan 1910-luvulla meillä ei ollut mitään havaintoja laajenevasta maailmankaikkeudesta, sen enempää kuin supistuvastakaan. Ajateltiin, että maailmankaikkeus on todella staattinen, ihan niin kuin Newton oli ajatellut. Mutta nyt jos meillä on staattisessa maailmankaikkeudessa gravitaatiolaki, joka vetää kaikkea puoleensa, niin kaiken pitäisi lähteä putoamaan toisia kappaleita kohti. Einstein ei pystynyt saamaan tätä omaa universumiaan staattiseksi muuta kuin semmoisella vippaskonstilla. Eli se otti semmoisen, jota sanotaan nykyään kosmologiseksi vakioksi, semmoisen yhden lisätermin, semmoisen ihan pienen lisätermin, mutta se sai aikaan sen, että se vähän vastusti tämä lisätermi painovoiman vaikutusta. Ja sillä tavalla saatiin universumi pysymään paikallaan. Hän kokeili tätä ensin Newtonin teoriaan ja huomasi, että ei sielläkään saada tämmöistä staattista tilannetta millään muulla kuin tällä vippaskonstitekijällä. Maailmankaikkeus ei suostu pysymään rauhassa paikallaan ilman sitä. Ja sama oli sitten yleisessä suhteellisuusteoriassa. No, koska maailmankaikkeus näytti olevan staattinen, niin Einstein nyt sitten otti tämän lisätekijän lambdan mukaansa siihen omaan teoriaansa. Ja sillä tavalla hän löysi maailmankaikkeudelle yhden mallin. Einsteinin malli, jossa oli tämä pieni lisätekijä, se oli pallomainen avaruus. Sen vastine kaksulotteisessa avaruudessa olisi pallon pinta. Sehän on äärellisen kokoinen. Se on kaareva kaikkialla. Ja jos me unohdetaan ne kaksi muuta ulottuvuutta, niin siinä sitten elää liittiöitä, tämmöisiä kaksulotteisia liitteitä olentoja, jotka ei tiedä mitään muuta kuin tämän pallon pinnan. Ne pystyy kiertämään sen ympäri. Ja näkevät, että sen pinta-ala tai täällä neliulotteisessa avaruudessa tilavuus on äärellinen, sillä on äärellinen massa ja se on staattinen. Tämä oli Einsteinin avaruus. Einstein oli riemuissaan, kun hän löysi tämmöisen avaruuden, vaikka siinä joutui tämä yhden vippaskonstin tekemään. Mutta sitten hän toppuutteli, että tietenkään hän ei tiedä, että onko tällä mitään tekemistä todellisuuden kanssa, mutta näin tämä malli kertoo. Vähän Einsteinin mallin jälkeen toinen tähtitieteilijä tai toinen tutkija, Wilhelm de Sitter, löysi toisen mallin, joka myös tulee ratkaisuna näistä Einsteinin yhtälöistä. Se ei ollut äärellinen, niin kuin Einsteinin malli, vaan se oli äärettömän suuri. Mutta se oli hyvin aavemainen. Se oli kyllä staattinen silloin, kun siellä ei ole yhtään ainetta. Eli staattinen avaruus, joka jatkuu tyhjänä kaikkiin suuntiin. Mutta sitten jos sinne panee ainetta, sanotaan kaksi pientä massapistettä panee sinne, niin silloin se ei olekaan enää staattinen, vaan nämä massapisteet rupeaa hiljakseen etääntymään toisistaan. Sitten laski yhä uudelleen ja uudelleen, mutta aina sama tulos. Jos siellä on ainetta, niin silloin tämä aine
leviää hajalleen. Sen nopeus jopa kiihtyy koko ajan, vaikka itse avaruus on staattinen ja ääretön. Se oli todella ihmeellinen tapaus, mutta se oli tämmöinen selkeä ratkaisu. Eli siellä Einsteinin yhtälöllä on kaksi selkeää ratkaisua. Toinen on tämä Einsteinin pallomainen avaruus ja toinen on tämä de Sitterin aavemainen avaruus. Niissä molemmissa tämä lambda-tekijä, kosmologinen tekijä on mukana. Mutta sitten vähän tämän jälkeen kaksi nuorta tutkijaa, ensin pietarilainen Friedman ja sitten belgialainen Lemaître, huomasivat, että toki Einsteinin yhtälöillä on paljon muitakin ratkaisuja. Siinä vaan annetaan tämän lambdan saada mitä arvoja tahansa. Einstein oli kiinnittänyt sen arvon täsmälleen siihen, että hän sai aikaan staattisen ratkaisun, mutta jos annetaan lambda vaihdella mitä tahansa nollasta minne vaan, niin saadaan ääretön määrä erilaisia ratkaisuja. Siinä on erilaisia ratkaisuperheitä. Friedman löysi laajenevia ja supistuvia malleja, niin kuin Einstein oli huomannut, että kun lambda pannaan nollat, niin laajenee tai supistuu. Tai semmoisia, jotka on kaarevia toiseen suuntaan, ne ei ole niin kuin pallopinta, vaan ne on niin kuin satulapinta, että siinä on kahteen eri suuntaan sitä kaarevuutta. Tai sitten laakea-avaruus, joka on euklidinen, mutta saattaa laajeta tai supistua. Näistä Friedmanin julkaisuista huomaa, mitenkä haltioitunut se oli sillä hetkellä 20-luvun alussa, kun se huomasi, mitenkä tämmöinen laajeneva malli, jos sitä lähtee seuraamaan taaksepäin, se pienenee ja pienenee, kunnes lopulta se kaarevuussäde menee nollaan. Maailmankaikkeuden koko menee nollaan. Friedman ensimmäisen kerran näki tieteellisestä teoriasta samanlaisen idean, mitä monissa mytologioissa ja muissa on ollut, miten maailmankaikkeus syntyy. Hän löysi luomisen hetken siellä hänen tieteellisessä julkaisussaan. Hän on oikein kursivoinut sen aika maailman luomisesta sieltä nollasta tähän päivään asti. Hän jopa esitti aika hyvän arvion sille yhdessä julkaisussaan. Hän arveli, että se voisi olla noin 10 miljardia vuotta. Tällä hetkellä se paras arvo on 13,8 miljardia vuotta, joten aika hyvä arvaus. Friedman on yksi positiivisimpia tyyppejä täällä kosmologiassa, joita on tullut vastaan, vaikka hän olikin venäläinen. Ihan samat ratkaisut löysi tämä belgialainen pastori Georges Lemaître, niin kai ne ranskalaiset sen ääntää. Tässä ruudussa näkyy hänen nimensä kirjoitettuna. Hän ei puhunut luomisen hetkestä, vaan hän puhui semmoisesta alkumunasta. Hän ymmärsi, että maailmankaikkeus on ollut semmoisessa tiiviissä, yhdessä hyvin tiheässä tilassa, jota hän sanoi alkumunaksi. Mutta ne oli täsmälleen samat ratkaisut. Kumpikin näistä Einsteinille esitteli innoissaan näitä ratkaisujaan, mutta Einstein oli aika nyreä vastaanotossa. Friedmanilta hän ensin arveli löytäneensä virheen niin, että se oli pötyä koko juttu, mutta Friedman selitti Einsteinille kärsivällisesti, että kyllä tässä Einstein itse on nyt tehnyt laskuvirheen niin kuin olikin. Ja sitten Einstein myönsi siellä samassa saksalaisessa aikakauskirjassa, että no onhan nämä Friedmanin jutut ihan muodollisesti oikein. Mutta se oli tämä Einsteinin kiitos siitä, että hänen teoriastaan oli löytynyt luomisen hetki. Ja 5 vuotta myöhemmin, kun Lemaître tuli esittelemään samat ratkaisut, niin Einstein totesi hänelle, että juu, hän tietää, Friedman löysi nämä 5 vuotta aikaisemmin. Eli ei kovin ihastunut. Mutta sitten 30-luvun alussa, kun Hubble oli tehnyt omat löytönsä, niin sen jälkeen Einstein otti lusikan kauniiseen käteen ja myönsi sitten, että kyllä tämä on se oikea teoria, komea teoria luomisesta.
Friedman kuoli jo 25 lavan tautiin, mutta Lemaître oli sitten esittelemässä näitä omia ajatuksiaan, kohosi tämmöiseksi johtavaksi kosmologian tutkijaksi maailmassa. Eli teoria oli nyt kunnossa. Yleinen suhteellisuusteoria antoi teorian siitä, minkälainen maailman kaikkeus on. Nyt tarvittiin ne havainnot sitten, mitä havainnot kertoo. Havaintoja alkoi antaa Edwin Hubble. Hän oli lakimies. Hän luki lakia, oli toki tähtiharrastaja ja innostunut tähdistä, mutta vanhemmat ja oma järki sanoivat, että eihän tähtitieteilijä hommilla elä, täytyy olla joku kunnon ammatti, ja hän luki lakimieheksi ja oli vuoden verran lakimiehenä, ennen kuin sitten veri veti niin paljon tähtitieteeseen, että hän väitteli tähtitieteestä, valitsi just sopivasti sen aiheensa sillä tavalla, että hän tutki sitä, mitenkä kaukoputkilla voidaan valokuvata heikkoja kaukaisia tähtisumuja. Ja tämä oli just se aihe, jota hän sitten saikin tehdä, sillä siihen aikoihin 1910-luvun lopulla Mount Wilsonille valmistui maailman suurin kaukoputki, 2,5 metriä läpimitaltaan oleva peilikaukoputki. Ja sinne etsittiin sitten parasta mahdollista tutkijaa ottamaan valokuvia ja tulkitsemaan niitä. Ja tämä professori Hale, joka oli silloin Amerikan johtavia tähtitieteilijöitä, iski silmänsä Hubble, joka oli tutkinut just oikeaa asiaa. Ja Hubble sitten palkattiin sinne ottamaan valokuvia 2,5 metrin kaukoputkella ja tulkitsemaan, mitä niistä kuvista löytyy. Ja Hubble teki työtä käskettyä. Ensin se etsi näistä kaukaisista tähtisumuista. Silloin ei vielä tiedetty, mitä tähtisumut on. Onko ne linnunradan ulkopuolella vai onko ne linnunradan sisällä? Hän otti kuvia näistä tähtisumuista, kierresumuista ja muista vastaavista tuhruista, joita kaukoputkissa näkyy. Ja löysi niistä sumuista kirkkaimpia tähtiä. Sieltä löytyi novia, eli uusia tähtiä, kun hän peräkkäisinä öinä ja viikkoina ja kuukausina otti kuvia kärsivällisesti samoista kohteista. Sieltä löytyi sellaisia tähtiä, jotka kirkastuivat ja heikkenivät. Hän tunnisti, että se on novan valokäyrä. Siellä joku tähti tai tähden pinta on ilmeisesti räjähtänyt ja sitten se taas heikkenee. Ja sitten hän näki sieltä sykkiviä tähtiä, miten tähden kirkkaus nousee, laskee. Ne oli esimerkiksi kefeidejä. Ne on sellaisia tähtiä, joilla on sellainen ihmeellinen ominaisuus, että mitä pitempi tämä jakso noususta laskuun ja takaisin on, sitä kirkkaampia ne ovat. Eli se jakson pituus kertoo tähden todellisen kirkkauden. Tän oli Henrietta Leavitt huomannut vähän aikaisemmin. Ja nyt Hubble käytti tätä hyväkseen. Hän tutki lähistön galaksia, ensin tämmöistä NGC 6822, jonka kuva tuossa näkyy ruudulla. Ja sitten Andromedan galaksia, Kolmion galaksia, löysi kaikista novia, kaikista kefeidejä ja onnistui niiden avulla sitten laskemaan niiden etäisyyden. Sillä jos me todellinen etäisyys tiedetään ja nähdään kaukoputkella se näennäinen etäisyys, niin se erotus kertoo sen, kuinka kaukana, siis todellinen kirkkaus, niin nähdään se todellinen etäisyys näistä kirkkausmittauksista. Ja sillä tavalla hän huomasi, että nämä kierresumut, tähtisumut on todella linnunradan ulkopuolella, kaukana linnunradan ulkopuolella. Andromedan galaksin etäisyys on 1 000 000 valovuotta. Tällä hetkellä tiedetään, että se on noin 2 000 000. Mutta sitten hän rupesi tutkimaan yhä kaukaisempia sumuja tässä lähiympäristössä yhdessä kaverinsa kanssa. Humason oli siellä toisena tutkijana. Yhdessä kuvasivat parikymmentä semmoista sumua tässä lähitienoilla. Ja huomasivat, että niiden punasiirtymässä on taas jännittävä ominaisuus. Eli niiden punasiirtymä on sitä suurempi, mitä kauempa
kauempana ne on. Eli ne näyttää pakenevan meistä poispäin sitä nopeammin, mitä kauempana ne sijaitsee. Kun siirtymähän tähtitieteessä tarkoittaa Doppler-siirtymää, eli pakenevaa liikettä. Se aallonpituus venyy, kun se galaksi kulkee poispäin. Ja tällä tavalla hän 20-luvun lopulla sitten aika pienen aineiston pohjalla veti semmoisen rohkean johtopäätöksen, että mitä kauempana galaksi on, sitä suurempi punasiirtymä ja päinvastoin. Se sai nimen Hubblen laki. No, 5 vuotta sitten, 1918, pääsettiin, että se on Hubblen Lemaitren laki, koska tämä belgialainen pastori, joka tässä äsken näkyi, niin hän esitti saman jo aikaisemmin, mutta hänellä ei ollut samaa vaikutusvaltaa eikä yhtä paljon havaintoaineistoa kuin Hubblella, ja sitä varten se pitkän aikaa kulki pelkän Hubblen lain nimellä. Itse asiassa De Sitter oli esittänyt ihan samaa jo 10 vuotta aikaisemmin, mutta hänen nimensä ei nyt tähän ole enää otettu. Eli tällä tavalla nähtiin, että maailmankaikkeus laajenee. Teoria oli kunnossa ja oli huomattu, että maailmankaikkeus on todennäköisesti laajenevaa laatua. Tai varmasti on laajenevaa laatua, koska näin galaksit kertoo. Mutta mitä oli sitten alussa? Sitä tutki esimerkiksi Georg Gamow. Hän oli ukrainalainen tutkija, 1900-luvun alussa syntynyt. Hän asui siellä, tai syntyi Odessassa ja sitten lähti opiskelemaan Pietariin. Friedman oli hänen väitöskirjatyönsä ohjaaja vähän ennen kuin Friedman sitten kuoli. Mutta Gamow jatkoi ei alkuun kosmologiaa ennen kuin myöhemmin sitten Amerikassa, mutta fysiikan opintojaan siellä Neuvostoliitossa. Mutta siellä olot alkoi tuntua yhä ahdistavammalta. Sitä varten Georg Gamow rakasti vapautta ja tämmöisiä suuria linjoja. Se oli hänelle erittäin ahdistavaa. Hän päätti, että hän lähtee kyllä pois Venäjältä. Ja kun ei passia myönnetty hänelle ulkomaille, hän ajatteli lähteä omin päin. Hän oli mennyt naimisiin. Ensimmäinen pakoyritys oli Krimin niemimaalta vastavihityn vaimonsa kanssa. Ne lähti pienelle kajakkiretkelle, eli otti ruokaa ja muuta pieneen kajakkiin ja lähti melomaan Krimiltä Mustanmeren yli kohti Turkkia. Ensimmäinen päivä meni hyvin, mutta toisena päivänä tuli myrsky ja kauhea vastatuuli, niin että niiden oli pakko palata takaisin ja joutuivat vähäksi aikaa sairaalaan, mutta Gamow onnistui uskottelemaan viranomaisille, että juu, tämmöinen kajakin koe ajo vaan meni vähän pieleen. Sitten se oli valmiina yrittämään samaa Murmanskista Norjaa, siinähän ei ole pitkäkään hyppäys, mutta siellä oli samalla tavalla kauheat myrskyt, joten sekin meni pieleen. Mutta sitten hänet pyydettiin Belgiaan yhteen kokoukseen ja hän joutui käymään siellä arvokkaiden henkilöiden puheilla ennen kuin onnistui puhumaan vaimolleen myös passin, niin että molemmat pääsivät lähtemään siihen kokoukseen. Ja sinnehän sitten Georg poika jäi, ei palannut suinkaan enää koskaan Neuvostoliittoon, vaan käänsi kelkan ja lähti Yhdysvaltoihin. Hänet kutsuttiin professoriksi Washingtonin yliopistoon ja siellä hän sitten teki elämäntyönsä. Hän tutki 40-luvulla sitten maailmankaikkeuden alkua, minkälainen se olisi voinut olla. Tämä alkumuna, jonka Lemaitre oli, jonka hän oli huomannut. Gamow tuli siihen tulokseen, että sen on täytynyt olla kuuma ja siellä on ollut säteilyä. Siellä on ollut säteilyä enemmän kuin ainetta. Eli säteilyn on täytynyt alkuun hallita universumia. Gamow laski, että siinä heti alun jälkeen niin säteily on paljon paljon tiheämmässä kuin aine. Ja vasta maailmankaikkeuden laajentuessa säteilystä hiljakseen muodostuu
ainetta. Se on se Einsteinin kaava, ei ole MC toiseen säteilyaine, on ihan samaa asiaa. Toisesta muodostuu toista, molempiin suuntiin voi mennä. Alkuaikoina säteilystä muodostui aine. Hän oli suurten linjojen mies, ei hän itse alkuun laskenut näitä yksityiskohtia, vaan antoi Ralph Alferille, yhdelle oppilaalle, tämä ylempi kaveri tässä, tehtäväksi väitöskirjassaan laskea, mikä tämä säteilyn lämpötila on ollut silloin alussa ja voisiko se olla edelleenkin näkyvissä tämä säteily taivaalla. Alfer laski ja sitten julkaisi kaverinsa Hermannin kanssa tässä alempana semmoisen tutkimuksen, että se lämpötila voisi olla noin 5 kelviniä tällä hetkellä ja se olisi kaikkialla sitten taivaalla näkyvissä tuolla muiden tähtien ja galaksien takana. Gamow itse sitten vähän myöhemmin laskeskeli myös asiaa ja sai omilla laskuillaan 7 astetta. Mutta nämä kaikki miehet totesivat, että 7 asteen Kelvinin lämpötila tuolla 10 000 asteen lämpöisen kaasun takana on aivan toivotonta nähdä. Eli ei sitä kukaan pysty näkemään. Eli tämä asia unohdettiin pitkäksi aikaa. Mutta ensimmäiset laskut oli tehty. Mutta sitten sattuma puuttui peliin, niin kuin tähtitieteessä monta kertaa aikaisemminkin. Joku ilmiö löydetään sattumalta, kun etsitään jotain ihan muuta. Tällä kertaa etsijöinä olivat nämä Arno Penzias ja Robert Wilson, 2 nuorta amerikkalaista, jotka oli radioharrastajia molemmat nuoruudessa ja sitten pääsivät töihin Bellin puhelinyhtiön laboratorioon. Nykyään muuten suomalaisomistuksessa Nokia Bell Labs, tämä samainen laboratorio. Ja siellä heidän tehtävänään oli tämmöisellä suurella sarviantennilla, jonka kuva tuossa ruudussa näkyy, tutkia yhteyksiä satelliittien avulla. Nämä ensimmäiset tietoliikennesatelliitit oli passiivisia palloja, semmoinen Ekko ja vähän myöhemmin Telstar. Ekko oli semmoinen parin 30 metrin läpimittainen alumiinipallo, joka kiersi maapalloa ja heijasti säteilyä. Telstar oli vähän pienempi, siinä oli pienessä kunnon heijastimia, jotka jatkoivat sitä säteilyä eteenpäin, mutta ne oli molemmat ihan passiivisia. Kaliforniasta lähetettiin radiosäteilyä itäänpäin ja sitten siellä itärannikolla Bellin laboratoriossa Penzias ja Wilson ottivat sitä sarviantennilla vastaan. Se oli erittäin heikkoa se säteilyä. Ne oli joutuneet rakentamaan uudenlaisia vastaanottimia, että pystyivät mittaamaan näin heikkoa säteilyä sieltä taivaalta. Mutta ne kokeet menivät ihan hyvin, niitä useita vuosia tehtiin, mutta sen jälkeen tietoliikennesatelliitti muuttui. Niistä tuli semmoisia aktiivisia satelliitteja, jotka otti vastaan säteilyn, vahvisti sen ja välitti sen eteenpäin. Ja silloin tämmöistä sarviantennia ei enää tarvittu. Ja nämä karverukset saivat käyttää sitä sitten tähtitieteeseen, kun se nyt kuitenkin tutkimuslaboratorio oli. Ja ne rupesivat tutkimaan linnunradan radiosäteilyä. Ne huomasi sellaisen hölmön asian, että joka puolelta taivasta tuli semmoista heikkoa häiriösäteilyä. Linnunradasta löytyi semmoisia vahvempia säteilijöitä ja heikompia säteilijöitä, mutta heidän sarviantenninsa näytti koko ajan semmoista pientä häiriösäteilyä. Ne putsasi sen ja häätivät pulut pois sieltä pesästään ja pani uudet niitit ja pani jollain hopeateipillä kaikki niitin päät piiloon, rakensi kokonaan uudelleen ton antennin kurkun, mutta edelleenkin tuli joka puolelta samaa häiriötä. Vuoden verran ne taisteli sitä vastaan, mutta eivät löytäneet siihen mitään syytä, ennen kuin sitten parinkymmenen kilometrin päässä täältä Bellin laboratoriosta Princetonin yliopistossa Robert Dicke-niminen kaveri, jonka laitteita itse asiassa nämäkin oli käyttäneet tuossa
omassa antennissaan oli rakentamassa sellaista laitetta, jolla voisi tutkia maailmankaikkeuden alkuräjähdyksen säteilyä. Dicke oli laskenut, millä aallonpituudella se olisi parhaimmillaan. Se olisi siellä senttien, 1 sentistä 10 senttiin siinä välillä. Se pitäisi olla kaikkein voimakkaimmillaan. Eli siihen tarvittaisiin tämmöisiä Dicken radiometrejä. Hän oli kehittänyt semmoisen laitteen, joka mittaa just tätä säteilyä. Ja sitten se kuuli, että tuossa naapurissa oli löydetty sattumalta tällä aallonpituudella häiriösäteilyä, joka tulee samanlaisena kaikkialta taivaalta. Se oli ilman muuta se hänelle selvää, mistä on kyse. Nämä pojat oli vahingossa löytäneet maailmankaikkeuden alkuräjähdyksen jäännöksen. Nämä julkaistiin peräkkäin sitten samassa lehdessä. Nämä Dicke ensin selitti, minkälainen merkitys tällä säteilyllä on, ja sen jälkeen Penzias ja Wilson kertoi, että he ovat nyt havainneet just tämmöistä säteilyä vahingossa. Siitä Wilson ja Penzias ja Wilson saivat sitten Nobelin palkinnon. Ilman muuta Dickelle olisi kuulunut myös se 3. Nobelin palkinto, kun hän tiesi heti, mistä on kyse. Mutta siinä meni tällä kertaa jälleen pieleen se Nobel-myöntäjien ajatusten kulku. Mutta tämä vahvisti sen, että maailmankaikkeus on syntynyt. Siellä on ollut luomisen hetki, jolloin maailmankaikkeus on syntynyt yhdessä suuressa räjähdyksessä. No nyt näytti asia olevan selvää, eli ruvettaisiin tutkimaan sitä, millä nopeudella tämä laajeneminen hidastuu. Senhän täytyy hidastua, koska maailman kaikki massa vetää kaikkea muuta massaa puoleensa. Eli oikein muuta mahdollisuutta ei ole. Mutta siinä vaiheessa taas sattuma puuttui peliin. Ja ihan muualta huomattiin, että tässä onkin tutkittu vielä pientä osaa maailmankaikkeudesta. Eli maailmankaikkeus ei ole sitä, mikä taivaalla loistaa, vaan suurempi osa maailmankaikkeudesta on pimeässä, tuntemattomassa muodossa. Ja tämän tuntemattoman massan löytämisessä suurin kunnia kuuluu Vera Rubinille, joka 60-luvulta alkaen sitten teki spektritutkimuksia tähtien liikkeistä. Ei heti luulisi, että tähtien liikkeistä löytyy se pimeä massa, mutta niin siinä vaan kävi. Rubin oli hyvin itsepäinen ja itsenäinen naisihminen. Hän loi itselleen uraa ja kasvatti samalla 4 lasta. Kaikki muuten ovat väitelleet sitten myöhemmin. Hänellä oli tutkijapuoliso, joka myös oli tohtori. Hän koki kaikenlaisia vastuksia. Niin kuin Annen kanssa siellä messuilla juteltiin, että yksi niistä oli se, että Palomarin observatoriosta ei hänelle haluttu antaa havaintoaikaa, koska Palomarissa ei ollut yhtään naisten vessaa. No Rubin meni sinne ja kirjoitti yhden vessan ovelle, että naisille. Sen jälkeen Palomarilla on ollut naisten vessa ja hän sai sitten ensimmäisenä naisena sieltä havaintoaikaa, että hän teki näitä tähtien nopeusmittauksia. Ne tehtiin tämmöisen Kent Fordin, hänen työkaverinsa, joka näkyy tässä kuvassa, tässä Rubinin edessä, valkoinen kypärä päässään. He ovat siinä asentamassa Kitpiikin laitteeseen tätä uutta spektrometriä, jonka Ford oli kehittänyt, semmoinen digitaalinen laitteisto. Siihen aikaan digitaalisuus oli sitä uusinta uutta, ja siinä saatiin entistä tarkempia mittauksia. Ja nämä kaverukset rupesivat mittaamaan tähtien nopeuksia galaksien ulko-osissa. Näiden nopeuksien pitäisi mennä sillain niin kuin aurinkokunnassa. Täällähän sisäplaneetat huristaa hurjaa vauhtia ja ulommat planeetat menee sitä hitaampaa, mitä kauempana ollaan. Eli mitä enemmän massaa siellä kiertoradan sisäpuolella on, sitä suurempaa on nopeus. Jos on vähän massaa, niin nopeus pienenee.
Tässä on galaksin kuva tässä ruudulla, tuo alempi noista. Siinä on galaksin kirkas ydin, jossa on paljon massaa. Hyvä. Mutta sitten kun mennään siitä kauemmaksi oikealle päin, siellä näyttää siltä, että tähdet harvenee ja sitten ne loppuu. Ja silloin sen tähtien nopeuksien pitäisi mennä niin kuin tuossa käppyrässä on se alempi viiva. Eli siinä on vaaka-asteikolla etäisyys galaksin keskustasta ja pystyasteikolla tähtien kiertonopeus. Sen pitäisi mennä niin kuin aurinkokunnassa, eli nopeus ensin nousee, mutta sitten kun alkaa tähdet harveta, niin sitten nopeus pienenee. Mutta nyt Rubin ja Ford pystyivät mittaamaan niitä tähtiä paljon kauempaa kuin aikaisemmin. Ja ne mittaisivat kauempaa ja kauempaa. Ja se havaittu nopeus oli aina suunnilleen sama, parisataa kilometriä sekunnissa, riippumatta siitä, millä etäisyydellä nämä tähdet oli. Samoihin aikoihin radiotähtitieteilijät pystyivät tekemään mittauksia vielä kauempaa, ja se tulos oli sama, että edelleen nopeudet pysyy samana, kun mennään vielä Rubinin ja Fordin tähtien ulkopuolelle. Niinpä sitten 1980-luvun alussa Rubin ja Ford julkaisi tämmöisen tutkimuksen, jossa todettiin, että ainoa mahdollisuus on se, että galaksien ulkoosissa, siellä missä ei näytä olevan mitään, on kuitenkin massaa ja hyvin paljon massaa. Kun kaikki nämä mittaukset lasketaan yhteen, niin huomataan, että siellä galaksin ulkoosissa ja koko galaksissa on pimeää massaa noin 5 kertaa niin paljon kuin valaisevaa massaa. Samanlaisiin tuloksiin tulee sitten, jos ruvetaan tutkimaan galaksien pyörimistä toistensa ympäri, galaksipareja, galaksijoukkoja. Kaikkialla näyttää olevan pimeää ainetta paljon enemmän kuin valaisevaa ainetta. Eli tämä oli nyt uusi ongelma. Maailmankaikkeudessa olikin tutkittu liian suppeaa asiaa, pelkästään valaisevaa ainetta, kun todellisuudessa siellä on paljon enemmän massaa pimeänä aineena. Sen jälkeen ruvettiin tutkimaan tätä alkuräjähdyksen jälkiä taivaalla tarkemmin kuin ennen, koska sieltä saataisiin nyt sitten valaistusta sekä tähän maailmankaikkeuden laajenemiseen että myöskin aineen määrään, jos me pystytään näkemään se koko maailmankaikkeus siellä kaiken muun tähtimaailman takana ja kuvaamaan sen yksityiskohtia. Tätä rupesi tutkimaan nämä pari kaverusta. Nämä ovat kuuluisimmat niistä monista, jotka tutkivat alkuräjähdyksen jälkiä, John Mather ja George Smoot. Itse asiassa Amerikassa oli siihen aikaan 3 eri tutkimusryhmää, jotka maan päältä yritti kuvata tätä, tai lentokoneesta. Smoot tutki U2-koneista, tämmöisistä vakoilukoneista, tätä taustasäteilyä ja huomasi jo sen, että se on toisella puolella taivasta vähän viileämpää kuin toisella puolella. Ja hän päätteli aivan oikein, että linnunrata liikkuu täällä avaruudessa. Semmoinen liike, jota ei ollut huomattu aikaisemmin. Taustasäteily pystyy sen kertomaan. Ja nämä 3 projektia pantiin yhteen. Smoot sai tehtäväkseen rakentaa semmoisen laitteen, joka sieltä satelliitista mittaisi näitä yksityiskohtia tarkemmin kuin ennen. Satelliitit pystyy näkemään, kun ei ole ilmakehä välissä, tarkemmin sinne kauas. Ja taas John Mather sai tehtäväkseen rakentaa semmoisen laitteen, joka mittaa eri aallonpituuksilla tätä säteilyä. Onko se lämpösäteilyä, joka tekisi tämmöisen Planckin käyrän, mustan kappaleen käyrän. Jos se on täsmälleen sen muotoinen, niin silloin se voi olla peräisin vain maailmankaikkeuden alkuräjähdyksestä. Mutta jos sen muoto on joku muu kuin tämä mustan kappaleen säteily, niin silloin se on jostain muusta ja silloin tämä alkuräjähdysteoria ei olekaan enää niin vahvalla pohjalla. Kaverukset rakensivat laitteensa, rakensivat tekokuun valmiiksi.
ja odottivat, että tulee vapaa sukkulalento. Ja siinä vaiheessa sukkula räjähti 86 vuonna. Täällä heidän Kobe-satelliittinsa oli määrä seuraavana vuonna lähettää matkaan, mutta se pantiin jäihin. Koko sukkula pantiin lentokieltoon. No, kaverukset teki NASAlle anomuksen, että he vois rakentaa tämän tekokuun uudelleen vähän pienempänä, niin että se voidaan lähettää tavallisella raketilla. NASA suostui siihen. 3 vuoden päästä sitten Kobe lähti matkaan tavallisella raketilla ja rupesi tutkimaan tätä maailmankaikkeuden alkuräjähdyksen jäännettä, vai onko se sitä, mutta kuitenkin mikroaaltosäteilyä siellä 1 ja 10 senttimetrin aallonpituuksien välillä. Näitä tuloksia odotettiin sitten tutkijapiireissä henkeä pidätellen. Ensiksi saatiin tämän Matherin kokeen tulokset. Eli hän halusi tutkia sitä, onko se lämpösäteilyä vai jotain muuta. Ja se osoittautui, että kun havainnot pantiin tähän mustan kappaleen käyrälle, ne tikkas aivan täsmälleen sitä käyrää pitkin. Niiden havaintojen virherajat oli pienempiä kuin se käyrän paksuus. Eli tämä havainto jo vahvisti sen, että se mitä me nähdään tuolla mikroaalloilla tuolla kaikkien tähtien takana, se on maailmankaikkeuden alkuräjähdyksen jäänne. Se oli ensimmäinen upea tulos. Smootin ryhmä taas tutki yhä uudelleen ja uudelleen tätä omaa niin kuin paikkatietoaan. He kartoittivat koko taivaan ja sitten mittasivat siitä näitä äärimmäisen pieniä 1000 kelvinin suuruisia lämpötilaeroja. Onko sitä? No, ne heti löysivät ne 100 kelvinin suuruiset erot, joita siellä on. Eli toinen puoli taivasta on kylmempi kuin toinen puoli. Eli siitä näkyy se linnunradan liike avaruudessa tämän taustasäteilyn suhteen. Se oli sama, jonka Smoot oli nähnyt jo U2-koneista. Mutta siitä ei vielä näkynyt sitä, mikä sieltä pitäisi näkyä. Eli paljon pienemmän mittakaavan yksityiskohtia, koska avaruushan on hyvin kuoppainen ja erilaisia klimppejä täynnä, galaksijoukkoja nykyään. Koska siellä on tämmöisiä, niin silloin alkuun siellä on täytynyt olla pieniä lämpötilaeroja, joista nämä nykyiset klimpit on syntynyt. 2 vuotta kesti ennen kuin he sitten julkaisivat tuloksensa, ja se tulos oli upea. Eli tuossa on se heidän mittauksensa. Sieltä löytyi näitä 1000 kelvinin suuruisia eroja. Eli ihan totta, galaksit ovat syntyneet niistä pienistä lämpötilaeroista, joita sieltä löytyy. Smoot oikeastaan ryöväsi koko potin, kun sitten lehdistötilaisuudessa rupesi runoilemaan, mitenkä se on, kun näkisi Jumalan kasvot siellä kaikkien tähtien takana. Onhan siinä. Siinä on nyt tuossa yhdessä kuvassa vastasyntynyt universumi, reilun 300 000 vuoden ikäinen universumi yhdessä ainoassa kuvassa siihen aikaan, kun valo pääsee pakoon aineen syleilystä. Eli siellä on ollut niin tiheässä irrallisia elektroneja, että edes valo ei päässyt kulkemaan, mutta sitten aine rupesi yhdistymään, eli elektronit ja protonit löysivät sieltä toisensa, jolloin aine muuttui läpinäkyväksi ja valo lähti kulkemaan. Ja tuo on se valo, joka me nähdään. Reilun 300 000 vuoden ikäinen valo sieltä universumin alkuhetkeltä. No, tämä on hyvin jännä pinta, mikä siellä näkyy kaikkien tähtitaivaiden takana. Se on se universumin takalaita. Se on vähän samanlainen pinta kuin auringon pinta. Eikä lämpötilaakaan ole kauhean erilainen. Auringon pinta on noin 5000 astetta lämmin. Tämä on noin 3000 astetta. Auringon pinnalla näkyy erilaisia värähtelyjä, joista pystytään päättelemään, minkälaista siellä auringon sisällä on. Samoin tällä pinnalla. Nämä pienet lämpötilaerot
tarkoittaa pienestä värähtelystä, mitä siellä maailmankaikkeuden, alkumaailmankaikkeudessa tapahtuu. Eikä edes kauhean pientä värähtelyä. Teidän täytyy ajatella nyt tämmöistä suurta tynnyriä, jossa on koko maailmankaikkeuden aine, joka on siinä alkuräjähdyksessä hölskähtänyt oikein kunnolla, että siellä velloo tällä hetkellä eri pituisia aaltoja, mittaamaton joukko erilaisia aaltoja edestakaisin. Se on se, mitä me tuolla nähdään. Ja nyt nämä aallot pystytään näkemään. Se epätasaisuus, joka tässä on, sitä pystytään käsittelemään, etsimään sieltä niitä eri suuruisia aaltoja ja piirtämään siitä sitten yksi käyrä, joka näyttää, miten paljon, minkä kokoisia aaltoja siellä on. Ja tästä yhdestä käyrästä pystytään lukemaan sitten vähän niin kuin näistä auringon värähtelyistä, minkälaista siellä on ensimmäisen sekunnin aikana maailmankaikkeudessa ollut. Eli me nähdään näistä auringon värähtelyistä sinne auringon ytimeen asti, tästä kosmisen taustasäteilyn pinnan värähtelyistä me nähdään ajan alkuun, sinne ensimmäiseen sekuntiin asti. Pystytään tulkitsemaan, mitä siellä on. Eli tällä hetkellä me tiedetään aika hyvin, mitä on tapahtunut ensimmäisen sekunnin aikana, tai sanotaan nyt ensimmäisen sekunnin 1 000 000 osan jälkeen. Se ensimmäinen 1 000 000 osa ensimmäisestä sekunnista on semmoinen, että sitä me ei osata selittää, eikä varmaan vähän aikaan osatakaan, koska siellä nykytiede murtuu, ei ole semmoista teoriaa, joka siitä kertoo. Mutta kunhan 1 000 000 sekunnista on mennyt, niin sen jälkeen fyysikot pystyy kertomaan, mitä maailmankaikkeudessa on tapahtunut. Tuo on nyt yksi hetki siitä, 300 000 vuoden ikäinen maailmankaikkeus. Ja kun katsotte täällä pimeänä yönä taivaalle, näette sitten 13,8 miljardin vuoden ikäisen maailmankaikkeuden, mitä siellä oikein on. Alkuräjähdys oli aika hyvin nyt sitten selvitetty. Myöhemmin toisilla satelliiteilla, mä meinaan puhua tekokuista, se on kuulemma vanhentunut sana. Mun aikana puhuttiin tekokuista, mutta satelliitteja ne on nykyään. Kahdella muulla satelliitilla, eurooppalaisella ja amerikkalaisella, on tutkittu paljon tarkemmin tätä niin, että on saatu tarkempia tietoja sieltä kaikkeuden alusta. Nyt sitten oli jäljellä vielä tämä maailmankaikkeuden hidastuminen. Alku on aika hyvin selvillä, mutta millä nopeudella tällä hetkellä oikein mennään? Sitä pystytään tutkimaan tämmöisten vanhojen, taikka ei vanhojen ja vanhojen, mutta supernovien avulla. Taivaalla nähdään tietynlaisia tyypin 1 supernovia, jotka räjähtää kaikki samalla voimakkuudella. Kun me tutkitaan niitä eri etäisyyksillä, niin niiden avulla pystytään päättelemään, millä nopeudella maailmankaikkeus laajenee nyt ja millä nopeudella se on laajentunut, kun mennään taaksepäin kohti tuota maailmankaikkeuden alkuhetkeä. Tehän tiedätte varmaan kaiken sen, miten tämä tähtitieteellinen kaukoputki on semmoinen aikakone. Me nähdään sillä pelkästään menneisyyttä. Me nähdään Andromedan galaksi, se on 2 000 000 vuoden päästä menneisyydessä. Me nähdään kaukaisia galaksia, jotka on miljardin vuoden päässä menneisyydessä, 5 miljardin, 10 miljardin. Me nähdään sinne hyvin lähelle tuota ajan alkua nykyisillä suurilla kaukoputkilla. Tuossa kohta tulee yksi Webbin kuva, jossa on yksi hyvin jännä asia. Mutta näitä supernovia näkyy ei niin kausaasti, mutta kuitenkin tässä lähitienoilla ja ehkä melkein puoliväliin maailmankaikkeuden mittakaavaa. Sitä tutki 90-luvun lopulla 2 tutkijaryhmää. Tässä ylempänä on Saul Perlmutter, mitenkä se nyt sitten lausutaankin, ja alempana Brian Schmidt ja Adam Rees. Nämä 3 kaverusta saivat Nobelin palkinnon sitten tästä omasta havainnostaan, jonka ne tekivät. Eli ne koettivat mitata tätä laajenemisnopeutta. Mä muistan silloin, kun 90-luvulla mä vielä luennoin tähtitiedettä ja mä sanoin, että tämä nyt on oikeastaan se suurin tuntematon ongelma, että millä nopeudella tämä laajeneminen
hidastuu. Etsittiin sitä hidastuvuusparametria. Se selvittää, kuinka nopeasti tämä kiven lento hidastuu ja kääntyykö ehkä joskus sitten laskevaksi. Nämä kaverukset huomasivat, että ei se ihan näin menekään. Supernovat kertoo, että se laajeneminen kyllä muinaisina aikoina on ollut hidastuva, niin kuin pitikin, mutta noin 5 miljardia vuotta sitten on tapahtunut jotain aivan ihmeellistä. Se hidastuminen on pysähtynyt ja hidastuminen on kääntynyt kiihtymiseksi. Maailmankaikkeuden laajeneminen on ruvennut kiihtymään. No, tämä on yhtä ihmeellinen asia kuin se, että jos mä heitän kiven ylös, se hidastuu ja yhtäkkiä sen kiven kylkeen tulee siivet ja se lähtee niin kuin lintu räpötlemään yhä korkeammalle ja korkeammalle. Suunnilleen saman mittakaavan ihme nähtiin tuolta kaukaa. Eli maailmankaikkeuden laajeneminen ei tällä hetkellä olekaan hidastuvaa, vaan se on kiihtyvää. Ja tässä sitten yhdellä iskulla pantiin kosmologia uusiksi. Tämä oli 90-luvun loppua. Tämä yksi havainto oli vuoden tiedeuutinen. Se tunnustettiin heti. Siinä vähän aikaa raavittiin päätä ennen kuin huomattiin, että sama ongelmahan oli Einsteinilla 80 vuotta aikaisemmin, kun hän koitti tätä omaa universumiaan kesyttää. Hän koitti saada laajenevan pysymään staattisena, mutta nyt sitten koitettiin saada selitys sille, miten me saadaan aikaan kiihtyvä laajeneminen. Ja siinä riitti se, että otettiin takaisin tämä Einsteinin kosmologinen tekijä. Se yksi ainoa kosmologinen lambda pannaan takaisin näihin kaavoihin, avot, silloin se on just tämmöinen se käyrä. Eli me on nyt saatu se sama de Sitterin avaruus, jonka de Sitter aikanaan keksi, laajenee. Sinne on vaan pantu ainetta tähän de Sitterin tyhjään avaruuteen. Ja silloin se on just nykyinen maailmankaikkeus. Eli heti kun sinne pannaan ainetta, se lähtee laajenemaan. Ja nyt kun avaruus kiihtyvästi laajenee, se aine kanssa kiihtyvästi laajenee siinä mukana. Ja tämä merkitsee sitä, että maailmankaikkeus laajenee ikuisesti. Ja maailmankaikkeuden pimeä energia vain lisääntyy. Tätä Einsteinin kosmologisen vakion antamaa energiaa ja laajenemisnopeuden vauhdittumista on sitä ruvettu sanomaan pimeäksi energiaksi. Se on eri juttu kuin tämä pimeä aine, joka oli aika ihmeellinen juttu. Pimeä energia on vielä ihmeellisempi, koska se näyttää tulevan tyhjästä. Aikaisemmin sanottiin, että tyhjästä on pahan yhjästä. Sitä varten naureskeltiin näitä, jotka tyhjästä loivat koko maailmankaikkeuden. Mutta tällä hetkellä jostain tulee tyhjästä energiaa, koska maailmankaikkeuden energiasisältö jatkuvasti kasvaa. Nyt se ei tullut yhtenä pamauksena tämä uusi energia, vaan sitä tulee koko ajan kaikkialle, kun maailmankaikkeuden tilavuus kasvaa. Jokaiseen tilavuusyksikköön, joka tänne tulee lisää pimeää energiaa. No mistä se tulee? Sitä ei kukaan tiedä. Saattaa tulla edellisestä maailmankaikkeudesta, jota siellä mäntä puristaa kasaan ja tänne tulee tämä energia. Tai ehkä pimeä aine hajoaa pimeäksi energiaksi. Kukaan ei tätä tiedä. Mutta tällä hetkellä on se tilanne, että kosmologia tarvitsee uusia sankareita. Tässä on tämmöinen dilemma, mitä on pimeä aine, mistä tulee pimeä energia. Tämmöinen pieni osa-alue on, että mitä varten laajenemiselle tulee eri arvo, jos etsitään sen arvoa sieltä maailmankaikkeuden alkuräjähdyksestä, joka nähdään siellä kaiken takana, tai supernovisti, jotka nähdään täällä lähempänä. Niistä tulee vähän erilainen numeroarvo tälle laajenemiselle. Siinä on jotain hämärää. Ja sitten tämä kaikkein vaikein kysymys, että miten yhdistetään kvanttiteoria ja gravitaatioteoria
pystytäänkö sieltä esimerkiksi löytämään syy, miksi avaruudessa on ilmestynyt tämmöinen maailmankaikkeus näkyviin, mitenkä se alku on oikein tapahtunut. Siellä teidän kuulijoiden joukossa, siellä, jos siellä on nyt joku, joka sai tästä jonkun hyvän idean, että tosta sen täytyy johtua, niin kehittelette vaan tätä ideaa tarpeeksi pitkälle, niin siitä tulee uusi Einstein sitten ja Nobelin palkinto odottaa. Eli tässä on tämä sama kuva, joka tuossa äskenkin on. Siinä on yksi yksityiskohta tuolla oikeassa alanurkassa, josta täytyy vielä puhua pari sanaa. Siellä näkyy tuommoinen kaari, tämmöinen, mä en tiedä näkyykö tämä mun heiluttelu siellä kotikatsomoissa, mutta tämmöinen kaari tuolla oikeassa alanurkassa. Nyt me suurennetaan ja katsotaan, mitä siinä on. Tämän kuvan otti avaruusteleskooppi Webb pari kuukautta sitten, elokuussa tämä julkistettiin. Siihen on merkitty yksi piste ja annettu sille nimi Earendel. Tämä koko kaari on hyvin vanha galaksi. Se on, ei nyt ihan vanhimpia, mutta vanhin näin selvästi näkyvä galaksi. Tämä kaari on saanut nimen Aamunkoiton kaari. Sitä varten, että se kuva, mikä me tässä nähdään, se on syntynyt noin 900 miljoonan vuoden ikäisessä maailmankaikkeudessa. Siis alle miljardin vuoden ikäisessä maailmankaikkeudessa. Ja tämä Earendelilla merkitty piste siinä, se on yksittäinen tähti. Se on kaukaisin tähti, joka tällä hetkellä tunnetaan. Galaksejahan me tunnetaan tuolta kaukaa. Ne loistaa semmoisena punertavina läikkinä. Mutta tämä Earendel on yksittäinen kaukaisin tähti. Se on jättiläistähti. Se massa on ehkä 100 auringon massaa. Se on hyvin lyhytikäinen, se loistaa miljoona vuotta ehkä. Eli jos jaksetaan odottaa miljoona vuotta, niin sen jälkeen me nähdään tuossa kohdassa komea leimahdus, kun se räjähtää supernovana. Mutta se, mitä varten me nähdään, se yksittäinen tähti noin kaukaa, johtuu siitä, että tässä on tämä vasemman puolessa kuvassa näkyy tämmöinen suuri galaksijoukko, joka toimii semmoisena kosmisena kaukoputkena. Se on gravitaatiolinssi, joka vääristää ja samalla vahvistaa sitä kuvaa. Ja nyt semmoinen vahvistusviiva, jossa se vahvistuminen on kaikkein suurinta, kulkee just tuon Earendelin kohdalta, tämän kaaren poikki. Sitä varten tämä kuva on vahvistunut noin vähintään 4000 kertaa. Eli jos tätä vahvistusta ei olisi, niin tuossa ei näkyisi meidän kaukoputkissa edes mitään. Mutta nyt Webb näkee ton. Ja nyt vähän voidaan miettiä tätä kosmista mittakaavaa. Eli sitten on noin 13 miljardia vuotta sitten, kun toi valo tuosta yksittäisestä tähdestä on lähtenyt liikkeelle tänne meille päin. Suunnilleen miljoona vuotta sen jälkeen, kun valo lähti liikkeelle, tämä tähti räjähti. Eli sen jälkeen loput miljardit vuodet se valo on kulkenut siellä, mutta tähtiä ei enää ole. Suunnilleen puolivälissä matkaa, noin 7 miljardia vuotta sitten, tämä valo kulki tämän suuren galaksijoukon ohi, jolloin se koko galaksin kuva, tämän kaukaisen galaksin kuva, venyi kaareksi, aamunkoiton kaareksi, ja tämä yksittäisen tähden kuva vahvistui paljon suuremmaksi, niin että se jatkoi vahvistuneena tuloaan se valo tänne päin. Se oli 7 miljardia vuotta sitten. Pari miljardia vuotta sen jälkeen rupesi aurinko ja maapallo syntymään tänne kohtaan maailmaa tai maailman kaikkeutta. Ja se valo tuli sieltä yhä edelleen ja edelleen. 4,5 miljardia vuotta se jaksoi vielä tulla tänne, ja sitten viime kesänä se saavutti tämän meidät 13 miljardia vuotta lähtönsä jälkeen. Ja Webbin avaruusteleskoopin peili otti sieltä vastaan tämän pienen tuikahduksen.
Eli sieltä tämä Earendil tuo meille terveisiä läpi koko maailmankaikkeuden sieltä ensimmäiseltä vuosimiljardilta. Terve. No tämän verran mä nyt tässä halusin jutella. Kiitos. Mahtavaa. Kiitos, Heikki. Meillä on tullut jonkun verran kysymyksiä jo chattiin, niitä saa mielellään tulla sinne lisää. Tai muuten mä joudun keksimään niitä lisää. Mutta aloitetaan ihan tällaisesta todella, mitä sanoisin, perinpohjaisesta kysymyksestä, että missä on maailmankaikkeuden keskus? Se on nyt joka paikassa täällä. Et siinä mielessä me ollaan kaikki tasavertaisessa asemassa täällä maailmankaikkeudessa. Jokainen voi röyhistää rintaa. Yes, minä olen maailmankaikkeuden keskipiste. Koska jokaisesta pisteestä katsottuna maailmankaikkeus näyttää ihan samanlaiselta. Se leviää ympärillä just yhtä suurena jokaiseen suuntaan. Sitten täällä on heitetty tämmöinen ajatusleikki, mikä on tosiaan nyt vähän tämmöinen, niin kuin, joutuu vähän pinnistelemään, mutta kysytään se silti. Millainen maailma olisi, jos Einstein ei olisi keksinyt yleistä suhteellisuusteoriaa? No joo, kyllä se olisi ihan samannäköinen, mutta tähtitieteilijät joutuisivat vaan raapimaan päätään, että miten ihmeessä me saadaan nämä kaikki selitetyksi. Että kyllä jonkun toisen olisi täytynyt keksiä tämä teoria, ellei Einstein olisi sitä keksinyt. Kyllä mä uskon kanssa, meillä esimerkiksi GPS-satelliitteja olisi vähän ongelmia niiden kanssa käsittääkseni. Kyllä joo, joka paikassa olisi ongelmia, ellei yleisen suhteellisuusteorian ilmiöitä otettaisiin huomioon, että jos muu tekniikka olisi mennyt samaa vauhtia, niin kyllä tämä olisi syntynyt, ei ehkä yhden Einsteinin keksimänä, mutta kuitenkin jonkun suuren tutkijajoukon keksimänä. Aivan. Sitten on tämmöinen kysymys, että mikä on kosmisen taustasäteilyn punasiirtymä eli etäisyys? Se on kai noin 1000. Se alkoi jostain noin punasiirtymästä 900 ja kestää noin punasiirtymään 1100. Se ei ollut yksi yhtäkkinen hetki, jolloin valo pääsi sieltä vapaaksi, vaan vähitellen ne elektronit sitoutui protoneihin ja valo alkoi päästä vapaaksi. Se on tuommoinen muutaman, onko se nyt 10 000 vuoden pituinen jakso siellä takana. Mutta se tapahtui siis noin, onko se nyt 375 000 vuotta, on maailmankaikkeuden ikä silloin, eli mennään se 13,8 miljardia vuotta sinne menneisyyteen taikka matkassa tuonne päin. Siellä me se nähdään. Joo. Mä rupesin miettimään sellaista, että kun tässä esityksessä ensin mainittiin Isaac Newton, joka onkin luontava kohta aloittaa, mutta sitten ikään kuin kosmologian saralla mitään ei tapahdu ennen Einsteinia. Mä rupesin miettimään sitä, että minkälainen oli niin kuin tämä tutkijoiden käsitys maailmankaikkeudesta ennen Einsteinia tai Einsteinin aloittaessa. Eli onko sinulla tullut tässä kirjaa varten tai muuten tehdyissä tutkimuksissa, ja, niin mitä, että minkälaisia pyrintöjä tehtiin niin kuin siinä vaiheessa? Että vähän, että millainen oli tämä protokosmologia ikään kuin? Minkä tyyppisiä asioita silloin tehtiin? Mä en ole kovin hyvin tutkinut tätä puolta, että ilman muuta ei Einstein suinkaan tyhjyyteen tätä hommaa tehnyt. Et tulee ihan mieleen tämä Karl Schwarzschild, jonka mukaan mustan aukon säde on nimetty. Hänhän jo vuonna 1900, eli 15 vuotta ennen Einsteinia, piti esitelmää Saksassa ja hyvin innokkaasti käsitteli tämmöisiä Riemannin erilaisia teorioita, joissa oli näitä erilaisia avaruuksia. Schwarzschild silloin jo koetti itse havainnoista selvittää, että mitähän mallia tämä maailmankaikkeus on. Ja hän sai vain sen tuloksen, että sen ajan havainnot ei ole tarpeeksi hyviä, että voi ratkaista esimerkiksi pallomaisen tai laakean avaruuden välillä. Eli näitä teoreettisia kysymyksiä oli ilman muuta. Ja monia ajatuksia oli jo ennen Einsteinia esitetty. Suhteellisuusteoriahan ei myöskään tyhjiöön syntynyt, vaan 1800-luvun lopulla siihen jo saatiin sekä mittauksia että teoreettisia ajatuksia. Einstein vaan kiteytti tämän kaiken sitten yhdeksi hyväksi yhtälöksi.
Täällä on kysymys punasiirtymästä ja vähän sen ikään kuin skaalasta, että jos maksimi punasiirtymä, joka tällä hetkellä tunnetaan, on se noin 1100, niin mitä tarkoittaa vaikka punasiirtymä 1 tai punasiirtymä 5? Joo, näitä lähempiä asioita, että mulla ei nyt tässä sitä skaalaa, mutta suunnilleen punasiirtymä 1 on ehkä siellä, niin kuin tässä kuvassa on tämä galaksijoukko, joka on noin 7 miljardin valovuoden päässä, että se punasiirtymä 1 on suunnilleen sillä etäisyydellä. Sitten punasiirtymä 5 on siellä jo lähellä Earendelin etäisyyttä. Se on muistaakseni punasiirtymä 6,2. Eli se vitonen on jossain noin miljardin vuoden ikäisessä maailmankaikkeudessa, ja tämä Earendel ja sen galaksi on noin 900 miljoonan vuoden ikäisessä maailmankaikkeudessa. Eli koko se aika vitosesta sitten tuhanteen ja siitä ylöspäin, ne on kaikki siellä ensimmäisen vuosimiljardin aikana. Eli siellä jotenkin punasiirtymää tulee villisti lisää. Joo, se ei käyttäydy kovinkaan lineaarisesti se punasiirtymä, jos ajattelee tätä etäisyyttä. Nyt kun saataisiin tähän kaikkien kauhuksi se punasiirtymän yhtälö esiin, niin en tiedä, auttaisiko se yhtään ketään vai menisikö vaan ihmiset enemmän sekaisin tästä. Se ei ole, punasiirtymä ei ole kauhean selkeä konsepti. Ei ole. Et siinä, no siinä ei kun universumikirjassa alussa on jonkunlainen skaala, miten nämä punasiirtymät ja etäisyydet suhtautuu. Ja sitten tuossa Galaksit-kirjassa, jonka tein, onko siitä 5 vuotta, niin siellä on myös vähän näitä myös sieltä alkumaailmankaikkeudesta näitä punasiirtymän ja etäisyyden välisiä skaaloja. Ne ei ole kovin selviä eikä tarkkoja, mutta vähän tulee tätä käsitystä, mistä puhutaan. Hyvä. Sitten on vähän teoreettinen kysymys. Katsotaan, saatko tästä kiinni. Miten kvanttigravitaatioteoria voisi muuttaa käsityksiä mustista aukoista ja niiden kehityksestä? No mä en tiedä, muuttaisiko se täältä mustan aukon ulkopuolelta tai edes niiden kehittymistä. Se on aika paljon tähtitieteen ja tämmöisen makromaailman asiaa, miten musta aukko syntyy ruhistumalla suuresta massajärjestelmästä ja miten se ulkopuolelta näkyy. Mutta sitten se, mitä siellä mustan aukon keskellä on, niin se on sitten jo toinen juttu, joka on aivan taatusti vaatii kvanttimekaniikkaa tai kvanttifysiikkaa. Että tämä yleinen suhteellisuusteoria pystyy vain sanomaan, että siellä mustan aukon keskipisteessä aineen tiheys menee äärettömyyteen ja aine pakkautuu siihen yhteen äärettömän tiheään pisteeseen. Tätä jo se Schwarzschild silloin, kun se 1918 näitä tutki, niin raapi päätään ja ihmetteli, että tällä nyt ei oikein varmaankaan ole mitään fysikaalista merkitystä, mutta näin siellä käy. Mutta nyt tarvitaan sitten se kvanttiteorian ja gravitaation yhdistelmä, jotta saataisiin tietoa, mitä on mustan aukon keskipisteessä ja mitä oli maailmankaikkeuden alussa. Nämä on tämmöisiä erikoispisteitä, joita ilman sitä ilmeisesti ei pystytä selittämään mitenkään. Voisiko säie-teoria olla selitys Einsteinin ja kvanttifysiikan välille? Mä en kovin hyvin tunne säie-teoriaa. Kaiken kaikkiaan tämä kvanttiteoria on niin tajutonta juttu, että minä heitän pyyhkeen kehään. Mä olen ymmärtänyt, että säie-teorian avulla on todistettu nyt 45, yritetty 40-50 vuotta saada aikaa jotain järkevää tänne gravitaatioteorian suuntaan ilman, että siitä olisi ollut mitään kunnon tulosta. Mä pelkään, että siinä vaaditaan nyt joku uudenlainen ajatus, mutta ei ole mitään kuvaa, mistä se voisi tulla tämmöinen uudenlainen ajatus. Täällä on vähän tämmöinen kysymys, missä niin kun, se ei ole kauhean populaari, tai vähän tämmöinen tietäjät tietää henkinen kysymys. Maxwellin yhtälöistä taisi tulla aika suuri pohja Einsteinin työlle. Joo, tuli ilman muuta. Einstein uskoi enemmän Maxwellin yhtälöihin kuin tähtitieteeseen, että siellä Maxwellin yhtälöt kai pitää valon nopeuden vakiona.
ne ei muuten toimi. Ja Einstein uskoi, että aha, näin sen täytyy olla. Ja siitä hän johti sitten koko tämän erityisen suhteellisuusteoriansa tästä valon vakionopeuden käsitteestä. Siitä hän seuraa sitten nämä kaikki kaksosten paradoksit, sun muut. Täytyy sanoa, että Maxwellin yhtälöt on näin, niin kuin heille, jotka eivät tiedä, mistä on kyse, en tiedä kannattaako käydä katsomassa näin kylmiltään, mistä on kyse, mutta ne on erittäin vakuuttavat yhtälöt, kyllä. Joo, se on maailman varmaan toiseksi komein yhtälö. Ensimmäinen on varmaan tämä E on MC toiseen, että jos se on maailman suosituin yhtälö, niin sitten toisena tulee kyllä joko Maxwellin yhtälö tai sitten tämä Drakein kaava, jonka Frank Drake kehitteli, missä on näitä sivilisaatioiden olemassaoloa. Tämä uhkaa nyt levitä tällaiseksi. No mikä se on sun lemmikki tai suosikki yhtälösi? Mä tykkään kyllä tuosta Eulerin yhtälöstä myös, mutta ei mennä nyt sinne. Kysyisin tässä vielä, nyt ei ole tullut enää lisää kysymyksiä tuonne chattiin. Kysyisin vielä tällaista. Mä itsekin olen kovasti vaikuttunut näin niin kuin tällaisena kosmologian tähtihetkenä tästä kosmisen mikroaaltotaustan ensimmäisestä havainnosta ja myöskin kyllä myöhemminkin tulleista havainnoista siitä, mutta että se on niin kuin aikamoista. Mutta että nyt sitten tietysti tämä kiihtyvä laajeneminen, universumin kiihtyvä laajeneminen, mikä sitten oli ikään kuin tämä jossain määrin tämä viimeinen sana toistaiseksi, niin mitä sä itse muistat ajatelleesi, kun sä kuulit tästä universumin kiihtyvästä laajenemisesta? Et sulla oli kuitenkin siinä vaiheessa jo semmoinen niin kuin hyvä ymmärrys siitä, miten maailmankaikkeus toimii, niin kuinka yllättynyt olit tästä? No kyllä se oli aikamoinen shokki, kun parikymmentä vuotta on muuta opettanut ja sitten yhtäkkiä tulee tämmöinen temppu, jonka luonto sitten tekee. Se ajatus oli, että ei voi olla totta, mutta sitten kun vähän aikaa meni ja tutkijat huomasivat, että nyt vasta kaikki luoksahtaa kohdalleen, niin pakkohan sitä on uskoa, että tällä tavalla syntyi sitten tämä lambda-CDM-kosmologia, eli tämä lambda yhdistetään tähän kylmään pimeään aineeseen. Silloin on kaikki palaset maailmankaikkeudessa kohdallaan ja pystytään rakentamaan tästä järkevä homma. Aikaisemmin se oli lipsunut puoleen tai toiseen, ettei ollut saanut oikein kunnollista kokonaiskuvaa ennen kuin tämmöinen sitten tuli. Hyvä, kiitoksia. Me jäädään odottamaan kosmologian tulevaisuutta ja että mitä ihmettä se pimeä energia oikein on. Me nähdään 3 viikon kuluttua Linnunradan supermassiivisen mustan aukon Sagittarius A-tähden parissa. Silloin tavataan. Kiitoksia. Hei. Hyvä, kiitos. Moi.